Nyt hetken oivallus uudella tavalla tapahtui tuossa muutama päivä sitten, kun eräs ystävä kertoi hänen ajomatkasta ja kuinka hän pystyi olemaan meditatiivisessa tilassa, vaikka oli pitkä ajomatka. Sinänsä mulle se ei ollut outoa, koska mä koen myös tämmöinen, että tekee jotain, niin pystyy olemaan hyvin niin kuin siinä nyt hetkessä. Mutta mulle se toi uudenlaisen ymmärryksen ja oivalluksen, joka on niin jännä juttu, mutta menee silleen, että jos me ollaan nyt hetkessä, mikä jo sinänsä on niin kuin paradoksi, koska aika kuluu ja me ei koskaan saada kiinni sitä nyt hetkeä, jossa menneisyys ja tulevaisuus yhdistyy. Se on nyt hetki. Ja jos me mietitään jotain vuosia sitten tapahtunut tai minuutti sitten tapahtunutta asiaa ja luodaan siihen paljon tunteita, oli sitten rakkauden tunteita tai vihan tunteita, mitä vaan, suuria tunteita, niin me ollaan aina tosi paljon poissa siitä nykyhetkestä. Ja aivan samalla tavalla tulevaisuus, jos me mietitään jotain, pelätään mitä voi tapahtua tai toivotaan jotain, mitä pitäisi tapahtua ja niin poispäin, niin me luodaan siihen paljon tunteita ja me ollaan poissa taas siitä nykyhetkestä. Mutta se oivallus oli mulle nyt, että silloin kun on mielenrauhassa, syvässä mielenrauhassa, niin vaikka tarkastelee vanhoja asioita täysin neutraalisti ilman tunteita, taikka tulevaisuuksia, miettii jotain, että voisi tehdä silleen, mutta ei ole väliä, tapahtuuko se vai ei. Ei ole tunteita, siis se on neutraalia. Niin silloin mielen rauhassa me ollaan hyvin lähellä sitä nykyhetkeä tavallaan. Se on vähän niin kuin vieteri, mikä veisi sitä nykyhetkestä ne tunteet. Tämmöinen uudenlainen oivallus tuli ja mä oon aika tyytyväinen siitä, koska nyt se kertoo mulle jotain uutta, uudenlaista, miksi kannattaa olla mielenrauhassa. Se vie meitä kohti nykyhetkeä, mitä kaikki tämmöiset filosofit tai muut sanoo, että siinä pitäisi elää nykyhetkessä. Niin se mielenrauha tuo sen ja edesauttaa sitä.